Hyvää huomenta kuulijani. Tämän viikon aamuhartauksissa luemme Raamatusta tilanteista, jotka muuttuvat nopeastikin Jeesuksen vaikutuksen seurauksena. Mitähän sen miehen elämässä oli tapahtunut, kun kaikki ei ollutkaan mennyt niin kuin olisi ollut toivottavaa, että hänestä olisi tullut yhteiskuntakelpoinen, sellainen mallikas mies kaikin puolin? Ei tullut. Hänestä tuli pahan tekijä. Syytä siihen ei Raamatussa kerrota. Kärsimykseen ne syyt todennäköisesti osaltaan liittyvät. Ehkä rikokset ajan kuluessa suurenivat suurenemistaan ja hänen tekonsa aiheuttivat kärsimyksiä toisille. Elämä oli mennyt pilalle. Jos hän vietti aikaa vankilassa, kävikö häntä kukaan katsomassa? Oliko aivan yksin? Sitten tuli se viimeinen rikos. Hänet otettiin kiinni ja tuomittiin. Ei tullut ehdollista vankeutta, vaan kuoleman tuomio ristiin naulitsemalla. Hirvittikö miestä tämän kuullessaan? Hänet naulittiin ristille samaan aikaan erään toisen pahantekijän kanssa. Heidän välinsä naulittiin Jeesus. Hän katselee Jeesusta ja huomaa hänet erilaiseksi ristiinnaulituksi kuin kaikki muut. On niin äänetönkin. Näkee päälle kirjoituksen, kuulee pilkkahuudot, sen toisenkin pahantekijän. Hän itse ei pilkannut. Mitä hänen sydämessään oli kuitenkin sellaista, että ei toiminut samoin kuin toiset? Hän ennemminkin nuhteli pilkkaavaa kohtalotoveriaan. Hän sanoi, etkö sinä edes pelkää Jumalaa, sinä, joka olet saman rangaistuksen alainen? Me tosin kärsimme oikeuden mukaan, sille me saamme, mitä meidän tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole mitään pahaa tehnyt. Ajatella, hän ymmärsi asian olevan niin, vaikka fariseukset, kirjanoppineet, ympärillä olevat pilkkaajat eivät. Eikö siinä ole meille mietittävää? Tämän jälkeen tämä ammattituomareiden tuomitsema mies sanoo Jeesukselle. Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun olemaan minun kanssani paratiisissa. Tämä vuoropuhelu on sellainen, jonka haluaisin nostaa esiin Raamatusta niille, jotka kokevat jollain tavalla epäonnistuneensa elämässään, ovat epätoivoisia murheissaan, tai heille, jotka kyselevät, että kelpaanko minä Jeesukselle. Myös heille, jotka haluavat oppia tuntemaan Jeesusta enemmän ja myös käsittämään, mitä armo merkitsee omalle kohdalle, mitä se armo oikein on. Kuulijani, minkälaisen Jeesuksen sinä näet tässä kohtaamisessa? Mitä se puhuisi sinulle henkilökohtaisesti? Kiitos Jeesus, että käännyt niiden rukousten puoleen, jotka ovat menettäneet kaikkensa, etkä halveksi heidän rukoustansa. Kiitos sinun armostasi ja rakkaudestasi meitä jokaista kohtaan. Nimessäsi aamen. Ole siunattu.